Eli nyt siis kisataan kakkosluokassa, eli vielä tätä vaikeampi luokka olisi kolmosluokka. Kakkosluokasta kolmosluokkaan pääsee koirat, jotka on tehnyt kakkosluokassa 3-0 rataa ja sijoittuneet 3 parhaan joukkoon. Kun noustaan ykkösluokasta tai jos noustaan ykkösluokasta kakkosluokkaan, niin siinä tarvitaan 3-0 rataa, mutta ei ole mitään sijoituskriteereitä. Hienosti Kiira kääntyi tuolta Aalta pois. Eli monelle koiralle toi A on kivempi este kuin toi keppisarja. Hieno tsemppaus loppuun asti.